Eli morjesta, eli oon Joki-Erkkilän Juho ja haluaa esitellä teille meidän uudet puukoppitilat, mitkä on tälle kaudelle valmistunut, niin eiköhän mennä katsomaan. Tosiaan tästä ekana kun tullaan sisään, niin tässä on nämä, mihin saadaan siviilit jätettyä, kengät jätetään ja vaihdetaan vähän kevyempää päälle ja mennään pukukopin puolelle. Täällä on sitten tää meidän Jokki. Ei kyllä aika turhaa sekin. Niin, hei, siirrellä jatkassa ei vielä kilsat riitä. Poika luulee aina välillä, että saa lopettaa, kun ne kokeneemmatkin lopettaa. Mutta tosiaan tässä on meidän pukukoppitilat, uudet loosit kaikille ja siitä näkee väkeväisillä näköjään on taas omat eväät treeneissä, että jaksaa reenata. Siitä huomaa, että on kausi alkamassa, kun rupeaa eväitä tulee väkeväisen paikalla. Sitten jatketaan tänne meidän kylpytiloihin, missä peseydytään. Täällä on tuikkut ja muuta. Aha, mitäs täällä tapahtuu? Täällä näköjään, no tästä näkee kuin meillä pidetään hyvää huolta täällä saarilla. Welcome to Finland, Pesi. Yeah, thanks. Okei. Sitten jatketaan eteenpäin. Tässä on valmentajien tilat, niin katsotaan, täällä ei pitäisi olla mitään. Aha, mitäs tehtäjäjohtaja täällä? Ei kyllä tainnut kyllä tehtäjäjohtajalla ihan oikeassa paikassa, mutta ei kerrota Jonille tästä, tää ei varmaan sen enempää. Menen sitten takas tänne kopin puolelle. Siirronen näköjään edelleen jatkaa, se on hyvä. Tästä sitten tosiaan näkee, tossa on sitten vähän seinällä on flappitaulua ja siellä on telkkari, että pystyy vähän ennen reeniä salkkareita katsoa. Ja välillä kauniita ja rohkeita, mitä sitten sattuu. Hyviä sarjoja siellä näkynkään. Sitten kun mennään eteenpäin, niin täältä päästään hallin puolelle ja tässä on nämä meidän mailatelineet. Tuosta voidaan ottaa esim. Palolan Jarnon mailla, niin silloin aina toi oma kiekko tossa, koska se ei hirveästi lainaile reeneissä kiekkoon, niin se on hyvä sillä, se saa sillä tehdä mitä se haluaa. Ja tossa tosiaan keittiö, on kahvinkeittimet, tiskialtaat, siinä pystyy vähän touhumaan jääkaappia, että saa ottaa vähän evästä kun tullaan hallille ja huoltoakin varmaan jossain pitäisi olla. Oho, Edi. Hei, mulla on tauko. Joo, no niin. Välillään täytyy tietysti huolteenkin levähtää, että ne painaa aika hienosti täällä hommia. Tässä on heidän työpiste sitten tässä, missä niin viimeiseen huutoon meidät luistimet viilailee ja pistää, että me ollaan sen jälkeen valmiita kentälle. Että tää näin lyhykäisyydessä, tässä nämä hienot tilat ja nyt olisi meidän aika ruveta laittaa haalaria niskaan, joten sun olisi aika lähteä. Että ei mitään, kiva kun kävit, kivempi kun lähdet pois.